Ja muistamme, kuinka Suomessa keskusteltiin tässä vielä kovasti, että voiko näissä olla näissä droneissa jotakin tappavaa, pommeja, ampumalaitteita ja lasersäteitä ja muita vastaavia mukana. Niin katsokaa mikä tämä todellisuus on täällä taustalla. Tämä on nyt otettu... Tämä on otettu täältä... No niin, joulukuun 21. päivä ja piste tästä tulille seuraava vaihe, eli miehillä on erityisen arka paikka tämä uunit. Ja mä näytän nyt tämän yksinkertaisen sofistikoitun, mun mielestä erittäin hyvänmakuisen perusruuan, mikä voidaan valmistaa uunissa. Se lähtee liikkeelle näin. Eli tosta uunista otetaan 200 astetta lämpöä. Mä käytän tätä kiertoilmauunia ihan tietystä syystä. Otettu tämä seuraava artikkeli, yllätys, tuskin kenellekään yllätys, niin tämä on otettu TET:stä. Ja tämä on julkaistu 21. joulukuuta 2018. Uusi ase lopettaa helikopterin lennon jopa 2 kilometrin päästä hajottamatta. Ja tässä on nyt tätä asetta. Nelikoptereista on harmittoman viitteen lisäksi tulossa myös entistä vaarallisempia. Kuule, pitää lämmön heti koko uunin alueella. Pestetään se lämpimään. Ja seuraavaksi tarvitaan tämmöinen vuoka. Mä käytän tää ihan kannellinen pyreksvuoka. Sitten otetaan... Tässä on nyt vähän enemmän tämmöistä puolivalmista. Peruna, sipulisekoitus. Tää on 1 kilon pussi. Tästä tulee semmonen kaksi hyvää annosta tulee. Ja ei mitään muuta kuin ase sotakentille terroristien käsissä. Sotakenttien lisäksi helikoptereita voidaan käyttää yritysvakoiluna salakuvaamiseen. Ja tässä se näkee siis, kuin sairaita nämä kybersotilaat, onko ne vähättelee näitä mun Helsinki-kuvia. Tässä lukee ihan karusti. Useat yritykset ovat kehittämässä vasta-aseita luvattomien vaarallisten helikopterien torjumiseksi. Nyt yhdysvaltainen Droneshield-yritys on vastaamassa helikopterien torjunta-aseiden tarpeen kehittämiseen Drone-Gunilla. Siis... Mitä muuta kuin... Sinne vaan. Mä pistän sitä tommoitteen... Varsin kiloa. Noin. Tästä. Ja loput pakkaseen. Tää on drone kun... siis... Drone tykki. Tai ase, pistooli. Kattokaa sitä. Drone-kunnilla luvataan peräti 2 kilometrin toimintasarja. Se keskeyttää videokuvauksen välittömästi, kykenee saattelemaan
maahan. Ja sitten tässä on, että kaupallisten ongelmien te Rone Gunnin kaltaisella tuotteella ja toistaiseksi myynnetty myöntilupa USA:n markkinoille. Siis tappavan vaarallisia droneja aivan yleisesti liikenteessä ja joka puolella. Ja mennään ytympäin. Sitten saadaan vielä semmonen hyvä setti tosta. Tässä on nyt sitten tosiaankin niin summan mutikassa vaan tämmönen erä. No ehkä siihen voisi jukallissakin vielä pistää. Noin. Ja ravistellaan se tollain suurin piirtein tasaiseksi. Sitten meillä on tässä, kyllä tässä niin kuin alkaa näkemään. Ja sitten täällä on tämän näköistä videomateriaalia. Mä nyt sen verran vielä näytän, että järeillä osilla liikuta. Tässä ei ole enää mistään konepistoleista eikä konekiväreistä, vaan ihan tässä on niin kuin sinkoluokalaitteista. Esittelyvideota ja muuta kaikkia. Tässä se onkin. Drone Gun. Tämä on siis aivan sairaassa mittasuhteessa, että tämä ilma-ala pistetään ihan sotatantereeksi heti kättelyssä. Uhu. Eteenpäin. Saivat taas ne nilensä nämä kypersotilatkin oikein kunnolla valheistansa. Tämä on tonnikalaa öljyssä. Joo, jos saaksit parempaa kuvaa. No ei kyllä saa. No tossa on vähän paremman kuvan. Tätä mä olen käyttänyt. Tää on ihan tämmönen peruspurkki vaan. Tonnikalaa öljyssä. Ja ei mitään muuta kuin tää kaaretaan tähän päälle. Mä sitten nää purkiplukka vielä huuhdella veren kanssa, että saa vähän enemmän väriä, mutta näytän nyt teille tämän perussysteemin. Eli nyt on hella päällä tuolla lämpimässä hakemassa lämpöä. Sitten kermaa, ihan tämmöistä peruskermaa tuohon päälle. Eli täältä otetaan, hiukan levitetään sitä. Täällä on vissi tarkoitus sit myöhemmässä vaiheessa, että se pyritään saamaan, että se ei oikein paljon jäisi tämä kala tähän palaamaan ja kuivamaan tähän pinnalle. Sitten just, että sitä on vähän joka satsihin sama määrä saatavissa. Joo, vähän tämmöistä. Ja sitten kermat päälle. Siinäkin on se sama idea, että yritetään se kuivumista estää, että se oikein paljon. Se olisi vähän joka puolella sitä rasvasta. Ja sitten mä otan yleensä sitten vielä, että vettä olisi vähän enemmän, niin mä pistän tuohon sitten vielä hiukan, eli huuhdella nämä purkit. Jämtti ja nuuka pitää olla ja sit saada vähän niinku lisää tähän. Lientä vielä tähän hommaan. Noin. Samalla periaatteella mä huuhtelen sitten yleensä vielä tuo kermapurkinkin. Ei nyt lähinnä vaan.
näin, että se nestepinta on tuossa vähän alakantissa, niin saada sitä nestepinta ylös. Ja noin. Mua purki sitten prukata vielä rutata vähän, että ei jää elukat niihin kiinni. Just noin ja... Tämmöstä kokkaamista. Sitten laitetaan tohon... No, voi hiukan vielä. Kaikki ensin puhdistella. Ettei jää. Mut idea on sitten tämä, että kansi kiinni tuolta. Tämä ei ole sitten mikään tavallinen tusinalasilaatikko, vaan nimenomaan täytyy olla lämmön kestävä. Mutta lasi on hyvä, se on helppo puhdistaa ja siitä näkee hyvin nämä systeemit. Ja nyt katsotaan sitten uuniin tämä viritelmä. Kansi auki vaan. Täällä on aika lämmitys päällä. Tässä vaiheessa voi vielä pistää ihan paljon käsiä, mutta sitten tietenkin myöhemmässä vaiheessa kintaat ja nämä mukaan. Lyödään kansi kiinni. Tuossa termostaatissa vähän näkee, että kun siellä saavutetaan se oikea lämpötila. Se on tosiaankin siellä 200 kieppeillä. Se lämpötila. Ja sitten pistetään nyt tämä tärkein osa, eli tuota kello aktivoida. Muuten tässä hommasta ei tahtu mitään. Se on 60 minuuttia. Mutta seurataan vielä vähän aikaa tätä, että se lämpötila pääsee tasiintumaan. Et tuo termostaatti on se 200 astetta. Eli 200 asteisessa ja 1 tunnin. Ei tässä muuta toistaiseksi nyt sitten. Nyt jätetään tosiaan timerit päälle ja odotetaan tätä ruoan valmistumista. Tämä on simppeli ja yksinkertainen ja halpa. Ei maksa paljon eikä ole vaivakaan kovin paljon. Tämmöisiä kannattaa siinä mielessä käyttää. Ja eteenpäin. Siellä paistuu, keittyy, milloin se sanotaan. Joka tapauksessa on uunissa ollut. Ja vielä on aikaa tuommoinen kymmenisen minuuttia. Ja voi siinä vähän ennen, sitten muutama minuutti ennen, niin ottaa uuninkin pois päältä. No, seuraava vaihe mulla tässä on sitten lähtenyt liikkeelle tämä perus ruokahuolto, eli kananmunan keittäminen. Mulla on tänne systeemi, että mä pistän ihan munat tonne vaan kylmään veteen, niin ne ei halkee niin paljon. Joku pistää myöskin suolaa siihen joukkoon, että se halkeminen on siinä on se yksi ongelmatiikka. Mutta mä pistän nyt sitten siellä kutonen päällä ja katson. Monet keittää kananmunaa tosiaan vähän aikaa. Mulla on semmoinen systeemi, että se on se 10 minuuttia. Että on varmasti tiivistä ja kovaa tavaraa. Niin sitä on helppo sitten pistää leivän päälle ja tollain. Ja se on sitten yksi asia vielä on se, että se salmonella jää siitä pois. Elikkä mieluummin liikaa kuin liian vähän. Ja taas mennään eteenpäin. No, tässä on nyt tämän näköistä systeemiä, eli aloitusvaihetta vasta päälle. Yksi mielenkiintoinen ruokalaji, mitä mä olen myöskin kokeiluasteella hakemassa, niin on näinkin yksinkertainen versio.
Eli otetaan keittojuureksi ja pistetään, näitä ei pistetä kovinkaan paljon. Tämmöinen puolisen pussillista ehkä maksimissa. Lopu pakkaseen. Ja ihan voissa vaan kuumennetaan tätä. Tähän lyödään sitten muuten sitten tätä hunajaa päälle. Nestemäistä hunajaa jossakin vaiheessa, kun se tulee olemaan valmista. Sitten tulee yllättävänkin herkullista ja monipuolista ruokaa, myöskin tämmöistä. Tuohon vaan. Siellä alkoi muuten juuri kananmunat kiehumaan. Katsotaan vähän kellosta. 10 minuuttia. Nyt otetaan tää uuni pois. Ennen kuin kello alkaa piipattamaan, niin pistetään tuohon nyt. Pistetään 10 minuuttia tähän nyt sitten kellolle. Tuolle munia varten, noin. Nyt se alkaa pelaamaan siellä. Munat kiehuu. Siihen ei muuta kuin kansi päälle. Kansi päällä. Se on se 10 minuuttia. Tähän väärän myöskin kansi päälle. Noin, nyt näette, saako höyryttämään tuossa noin. Ja. Tosiaankin niin, kun se on kuumentunut, niin ei muuta kuin hunaja hiukan päälle. Nestemäistä hunajaa, niin tulee kova setti ja siitäkin. Toivottavasti ainakin syötävä. Ja jatketaan eteenpäin. Tosiaankin niin juureksissakin käytetään samaa tekniikkaa, mitä tuossa olen totuttu. Eli mä pistin siihen vähän vettä joukkoon. Ja sitten ei mitään muuta kuin tästä hunaja karamellisoimaan tätä ruokaa. Tästä tulee ihan hyvä monipuolista ruokaa näinkin. Vähän sekoitetaan sitä. Ja tämä vesi taas estää sitä, että se palaa, mutta kieho kuitenkin ja kuumenee. Ja tässä vaiheessa lyödään kanta päälle. Aineta se vähän muhia. Tämä on vähän niin kuin siskonneuvoma juttu tämä, että lyödään hunaja ja juureksia sekaisin. Ja se annetaan niin kuin hiukan sen kosteuden häipyä sieltä, että tuo niin saadaan siihen semmoinen tietty kiinteys. Nyt on uuni on jo pois päältä. Ja tuo kananmuna, niin tämä on nyt sitten tosiaan, että kutosesta, niin vitosia ja nelosen 2 pykälä alaspäin ja sama juttu kutosesta ensin ja sitten vitosia ja nelosen 2 pykälä päin. Ja nyt odotetaan näitä juuri sitten kuumenemaan. Ja sitten isketään tähän leipäpuoli. Leipää mulla on aina ja sitten tosiaan piimä ja näitä juttuja. Ja mennään taas eteenpäin. Katsotaan vielä tuo kananmunan homma, kuin se onnistui. Jaha, yksi muna on vaan haljennut aika hyvin. Tässä on nyt sitten homman juju on se, että kananmunat täytyy aina muistaa kaata kuuma vesi pois. Sitten se annetaan kuivat, jolloin se irtoaa sen kuori ja sen jälkeen vasta kylmää vettä tilalle. Tässä ruukataan käyttää sitten kantta-apuna.
on vähän huono yhdellä kädellä, mutta... Noin. Sitten se annetaan kuivata. Se hengittää happea sisälle. Mikrosta, juu, leivät valmistuu. Noin. Nuo on valmiina. Kananmunat on tosiaan nyt kuivanut. Sitten annetaan vähän kylmää vettä päälle vielä. Se on lähinnä. No nyt halkesi jo toinenkin kuori sitten. Tämmöisiä kuvioita. Ja pöydälle jatkuu prosessoinnit vielä. No niin, ja sitten ruppu olemaan tuo ruoka-aika valmista. Tuossa on nyt sitten, tuossa on jo näitä juureksia ja siinä on tosiaan se hunaja. Ja tästä otetaan, tää on tää, tästä tulee ehkä tommonen kolmannosta. Kolme osa mä pruukaan pistää tämän, niin aika hyvin saa riittämään sitten muutaman ylimääräisen päivä. Tämä on siitä kätevä, kun ei tarvitse kokata niin kauheasti. Tässä on paljon valmista ruokaa sitten jo. Tarjolla. Tämä on esteettisestikin aika kauniin näköistä. Tähän tätä väriä tulee. Noin. Ja tää jääkalppihin ja siellä on kananmunat jo pistetty kennohon takaisin. Keitetty kananmuna. Ja taas mennään vähän eteenpäin. Ja nyt on sitten ruoka valmista. Siellä on tosiaan tomaattia, keitettyä kananmunaa, kurkkua, juustoa, voita. Täällä on sitten taas keitettyjä juureksia, tomaattia, ananasrenkaita, hillosipuleita. Tuolla on vähän kalaa myöskin ja hapankaalia. Nyt tuo hapankaali on niin kuin raakana versiona ihan suoraan. Niinkin se menee hyvin. Ja sitten on tosiaan tämä piimä. Näytetään nyt se piimäkin. Se on tosiaan tätä violettista piimää, ihan tätä peruspiimää, mitä mä syön. Ja. Koi maisteta sitten. Tosta noin. Tää on nyt sitä sitten sitä kalaperunayhdistelmää. Tää on kyllä tosi hyvä. Piimeä hiukan päälle. Tomaatti oli vähän päässyt jo vähän vanhenemaan, niin sitä täytyy syödä pois. Ja silli on kanssa aina hyvä tämmönen perusruoka. Tämmössä. Ja katsotaan, niin juu, ja juureksia. Onko valmista jo? Hunaja tekee siihen kyllä semmoinen todella fine maun. Todella hyvän makusta. Mä olin jopa yllättynyt. Ei mitään, mä jatkan syömistä ja toivottavasti teilläkin sen verran nälkä, että opitte itsekin tekemään tämän tyyppisiä perusruokia. Nämä on kyllä ihan, tosiaan sanotaan, ihan tämmöistä poikamies
tasonkin materiaalilla jo lähtee liikkeelle. On todella hyvä ja monipuolista. Ja mennään eteenpäin. Hei, moi, nähdään. Ehkä mä vielä jotakin ruokavideoita teen, mutta tässä on ainakin tämmöinen mun perussetti, mitä mä tollain käyttelen. Totta kai siihen sitten taas kuuluu nämä omenat ja banaanit ja tämä ihan perussetti jälkiruoksi. Ja sitten on tosiaan tätä aurinkokukasiementäkin. Sekin on ihan hyvä. Ihan niin se vaan. Ihan eteenpäin.